Ilmapiirin myrkyttämiseen ei tarvi edes huutamista. Se tulee jo siitä pelkästä silmien pyörittelystä, huokailusta tai sitten siitä ärsyttävästä asenteesta, ei tämä kuitenkaan onnistu. Me kaikki tiedetään se yksi ihminen, että kun se saapuu huoneeseen, niin se imee kaiken energian pois sieltä. Ootko sä miettinyt koskaan, että mitäs jos se ootkin sinä? Ei se ilmapiirin myrkyttäjä välttämättä edes ole paha ihminen. Se saattaa olla uupunut, pettynyt tai kokea, ettei tule kuulluksi. Negatiivisuudesta on muodostunut eräänlainen suojamekanismi. Jos se myrkyllinen ilmapiiri alkaa levitä työpaikan takahuoneessa, niin pitkässä juoksussa se alkaa näkymään sairaslomina. Kysy itseltäsi, tuonko mä tähän keskusteluun ratkaisuja vai lisää ongelmia? Annanko mä tilaa muille onnistua ja ennen kaikkea epäonnistua? Jos teidän työilmapiiri on myrkyttynyt, niin ikävä sanoa, mutta todennäköisesti se ei tule itsestään paranemaan. Sä voit laittaa mulle viestiä, niin me voidaan puhdistaa se ilma työnohjauksen avulla.